purjehdus. Suomenruotsalainen schnapsilaulu raikaa ja kasvoille käy leppeä kesätuuli. Ja se tuulihan syntyy siitä, että aurinko lämmittää ja lämpötila erottaa sitten liikuttaa ilmaa. Tätä ilmiötä on sitten ihminen alkanut käyttää jo pitkän aikaa sitten hyväkseen. Laiskat kun ne on neroja. Ei tarvinnut soutaa tai jauhaa sämpylän viljaa omin käsin. Ja koska kehitys kehittyy, tästäkin energiamuodosta on alle tuottaa enemmän irti. Jollain nimittäin pälkähti aikanaan päähän, että tästäkin voi tehdä sähköä. Onks tää se hissi? Onks tää oikeesti? Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeesti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulufysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpylehden. Aamulla sain kuulla, että mulle tulee vieraaksi tänään purjehtija Sari Multala. Ja tietty ajatuksena oli jutella tuulesta ja katsella vähän samalla Sarin videoita kisoista. Kuinka sattu? No mulla on rensselit, mutta sähköuupu. Ja koska olen aika kekseliäs kaveri, päätin kilauttaa mun hyvälle ystävälleni Jannelle. Josko siltä vaikka löytyisi takakontista jotain aiheeseen sopivaa. Janne. Joo? Moninkertainen MM-kultamitalisti Sari Multala on tulos tänne. Ja nyt ihan oikeasti me tarvittais se sähkö. Niin joo. Nyt on aika tyynen näköinen päivä. No on. Mutta ei auta kuin selvittää homma. Tää tuulivoimala on semmonen, että on niinku aika pitkät lavat tuohon tehoon nähden. Eli toimii pienilläkin tuulennopeuksilla nyt tulee, mutta katsotaan mitä käy. Oot sä ihme propellipää kyllä, perha. Tässä on hukkakuorma-yksikkö, joka huolehtii siitä, että jännite ei nouse liian korkeaksi tälle inverterille. Ja tää tekee tasavirrasta vaihtosähköä. Moi! Mitäs te puuhatte täällä? Laitettiin tuulivoimalla pystyyn ja katsotaan saisiko täällä sähköä. Kyllä yleensä näyttää ne tuulivoimat siltä, että siinä on jonkunlainen niin kuin propelli vai miksi sitä kutsutaan? Lavat. Lasikuituun näyttää olevan sun nää. Ja ihan itse tehnyt nää. Ei, nämä on. Nämä on. Eli nämä ne voi on toimia, sä et ole itse tehnyt. Nämä on. Tää oli yksi yleisimmistä työkaluista tässä purjehdushommissa. On vai? Joo. Kun mä purjehdin, niin siinä on ihan samanlainen siis idea tässä, että siihen tulee niin kuin se alipaine ja yläpaine sinne. Sama se on tuulivoimaloissa. Jos halutaan paljon tehoa, niin tarvitaan iso tuulipinta-ala. Ja tämä tuulipinta-ala on tämä pyöreä kappale, mikä tästä muodostuu. Mä en ihan varma tästä. Onko tämä joku lampunvarjo? Joo, se mikä siihen piti tulla, niin mä oikein tiedän missä se on, mutta laitoin tämmöisen lampun. Se on ihan visuaalinen juttu. Ei se tuohon tuotantoon vaikuta. Eikö se ole aika hieno? Siis tässä tietenkin tuulee tosi vähän. Tämä veden pinta on ihan tyyni. Niin eikö se ylhäällä olisi aika paljon parempi kuin tuuli? Kyllä. Mitä jos mä menisin? Mulla on vähän hommia, mun pitäisi tehdä välissä, niin ehdottomasti. Palataan sitten. Ei tää kyllä pyörä. No Sarihan se sanoi, tuulivoimalat on yleensä aika paljon korkeammalla. Siihen on muuten ihan oikea syy. Ylempänä löytyy laminaarisia virtauksia, joissa tuuli on tasaisempaa ja sitä on enemmän. Ja ne on myös paljon ennustettavampia kuin maatuulet, mikä taas tarkoittaa sitä, että tuulesta saa energiaa tasaisemmin ja varmemmin. Ei ole tuulta tarpeeksi. Pitäisi saada ylemmäs. Miten? Tikkaat? En lähde tonne. Hinata puuhun se. Voit ihan keskenään hinata. Joku muu keino. Mulla olisi yksi todella hyvä idea. Ei jumalista. Antu! Tuttu! Täytyy myötä Janne, että armeijan merkit on kyllä vähän paremmat. Ootsä käynyt armeija? En. Mä huomaan. Ja siihen! Se on loistava. Mitä ylös ajattelit, että tää menee? Ihan niin korkealle kuin menee. 40 metriä. Hyvä nyrkkisääntö on, että pitäisi päästä niinku puiden ylärajasta pitäis päästä vielä 10-20 metriä ylemmäs. Että on laminaarinen virtaus. Aha. Mennään sä vaikka sinne sisäpuolelle, mä nostan myllyn siihen. Ja sit yhtäkkiä moto taivaalla vai? Jekku. Jekku. Tasasuuntaussilta. Joo. Tässä on ylijännitesuoja. Totta kai. Tässä on kaikkien tunnistama tällainen. Yes. Tää on hyvä systeemi. Vähän vanhemmat katsojat muistaa Donkey Kong -elektroniikkapeli, niin tämähän on mulle tuttu vehje. Hetkinen, mitäs nää on nää? Hyvin nousee! Ihan ylös saakka! Joo, vaihdetaan Ville hommi. Wow!
löytyyhän sitä tuulta, kun tarpeeksi ylös nostaa. Ja se saa jopa tämän meidän viritelmän pyörimään. Kyllä se näin on. Ylhäällä tuulee. Kyllä tästä sen verran sähköä tulee, että Aki ja Sari pääsee tsiikaan lähetystä. Pakko myöntää, että ihan vähän jännitti tänä aamuna, että tuleeko tästä mitään. Onneksi Jannen takakontista löytyy taas sopivia kilkkeitä tuollaiseen tuulivoimalaan. Siellä se nyt sitten killuu ylhäällä ja tuottaa sähköä. Sinänsä palikat on aika yksinkertaisia. Tuuli pyörittää genistä, jonka tuottama sähkö käännetään inverterillä vaihtovirraksi, ja siitä sitten vaan piuha tykkiin ja ei ku kuvaa seinälle. Toimii. Joo, vau. Te siis saitte nostettua sen jotenkin sen. No siinä oli erilaisia vaiheita. No niin, okei, no, sähkö on ja se on pääasia. No mitä sä voisitko tossa tehdä jotain toisin siis? Kyllähän nyt yleensä on aina niin, sanotaan purjehduksessa, että kuka tekee vähiten virheitä, niin se voittaa. Siinähän ei saa yhtään aukea nepparit silleen, että no nyt tässä ollaan niin kärkikahinoissa. Niinhän se just on, että jos sä rupeat ajattelemaan, että mä haluan olla ekamaalissa, niin hyvin todennäköisesti sä et ole ekamaalissa, koska unohdat keskittyä siihen hetkeen ja siihen suoritukseen siinä hetkellä. Nyt osaanko mä laskea oikein? 14 arvokisamitalia, 3 MM-kultaa. Oli hienoa jutella. Kiitos kun avasit vähän. Oli kiva olla täällä. Kiva kun kutsuit. Oli kiva kun pääsit. Lähdetään katsomaan eteenpäin mitä seuraavaksi. Vuonna 2020 Suomeen rakennettiin 67 uutta voimalaa ja niiden yhteenlaskettu teho on 302 megawattia. Yhteensä Suomessa on jo yli 800 tuulivoimalaa ja ne tuotti sähköä 7,8 terawattituntia. Se on muuten about saman verran kuin Loviisan ydinvoimalan sähköntuotanto, eli aika merkittävä määrä. Hieman yllättäen tuulivoimapuiston rakentaminen ei edes ole kovin haastavaa, ja tuulivoimalat ovat kehittyneet niin paljon, että tehoa saadaan aikaiseksi pienemmälläkin tuulilla. Sattavaa tänne tuulisempi päivä tänään. Eikö se ole tuulivoimalassa ihan hyvä? Kyllä, tuulipuistossahan kuuluukin tuuli. Hei, minkä verran tässä puistossa nyt siis on näitä? Näitä on 6 voimalaa kaiken kaikkiaan. Eikö tämä aika ekologinen tapa nyt sitten tuottaa sähköä? Tässä on tuuli niin kuin energiana. Kun tässä on, eikö tässä on vähän sitten kuitenkin sekin puoli, että sen kautta tätä jotenkin pidetään sellaisena vähän niin kuin, voinko mä käyttää tällaista termiä, kuin viherpiipertäjien touhuna, että niin kuin, tämä ei ole kauhean tehokasta hommaa, tai jotenkin näin mä oon ymmärtänyt. No joo, varmasti osa on totta, mutta nykypäivänä alkaa olla vähän sillä tavalla, että voimaloiden tehot on lähtenyt kasvamaan aika voimakkaasti. Just. Tänä päivänä puhutaan, että normaali voimala saattaa olla 6 megawattia. Mikä sen tekee? Mistä se on tullut? No se on tullut siitä, että totta kai tuulivoimalat toimittajat haluaa toimittaa tehokkaampia voimaloita ja sillä on ollut kysyntää koko ajan enemmän. Jos ei kysyntää olisi, niin luultavasti se olisi polkenut vähän paikallaan se asia. Joo. Mikä sinne elinkaari sitten on? Kauanko nämä tässä pyörii ja tuottaa sähköä? Nykyiset voimalat on 30 vuoden elinkaarella toimivia voimaloita. No mitäs sitten sen jälkeen tapahtuu? Voimalan osa käytännössä kaikki kierrätetään. Tornirakenne on terästä. Se voidaan luonnollisesti käyttää uudelleen. Ja siivetkin. Täällä Luhangan tuulivoimapuistossa on siis 6 tuulivoimalaa, joiden nimellisteho on 18 megawattia. Maailman mittakaavassa tämä on aika pieni. Esimerkiksi Teksasissa on tuulivoimapuisto, jossa on 627 tuulivoimalaa. Siis yli 100 kertaa enemmän kuin täällä. Ja kyllähän näitä puistoja rakennetaan merellekin. Ei nyt ehkä yllätä, että isoin merelle rakennettu tuulivoimapuisto on Englannissa. Siellä pukattiin valtamereen pystyyn 174 voimalaa, joiden ominaiskapasiteetti on huimat 1218 megawattia. Huh, mikä torni. Toivottavasti mun ei tarvitse tollaseen kavuta koskaan. Moro. Morjesta, morjesta. Täältäkö sitä saa? Täältä sitä saa. Eli me mennään nyt siis tonne ylös. Näin, se oli tarkoitus. Eli siis miten ylös? 140 metriä. Mulla on ihan hirveä korkea paikkakamma. Ei se mitään. Onks tää se hissi? Onks tää oikeesti? Mitäs jos oksu tulee, niin mitäs sit tehdään? Sillä on insinöörimäisen terveesti, kun ajatellaan, että toimittaa harkistusti. Jos mennään johonkin alueelle, mistä vaara pudota, niin koko ajan ollaan vähtyttä yhdellä koukulla kiinni. Joo. Tää on niinku, mä en saa oikein kuvailla, miten vastenmieliseltä tää voi tuntua. Tää on niinku... Eikä se auta kuin jutella vaan sitten niitä näitä. Kyllä. Koska voi jännittää niin paljon, että saa oikein jutujuuresta Henrin kanssa kiinni, ehdin mainiosti käydä läpi lyhyen tuulivoimahistorian Suomessa. Kun Suomi voitti toisen MM-kullan lätkässä 2011, tänne alettiin rakentaa näitä voimaloita syöttötariffin turvin.
Sillä siis kokeiltiin, kannattaako se taloudellisesti. Ja sitten kun Suomi voitti 2019 kolmannen lätkän MM-kullan, täällä rakenneltiinkin näitä puistoja jo aivan markkinaehtoisesti, eli ilman tukia. Linnanahteen pojallahan on aikamoinen korkeapaikan kammo. Mä oon vähän niinku päättänyt, että nyt mä en ollenkaan mietin, missä sitä ollaan. Tämähän voisi yhtä hyvin olla sukellusvene jossain todella kaukana, syvällä. Vitsi tää heilo. Tosi syvällä. Jumalauta, tää heilo paljon. Ei tästä tuu mitään. Eli tarkoituksella se pitääkin huojua, että se jotenkin tavallaan joustaa vai? Joo, kyllä, että se antaa pikkusen tuulia periksi ja tätä mukaan sitten niin voidaan vähän keventää sitä materiaalia. Joo, kohta kevenee mun vatsalaukku, mutta kuinka korkealla me ollaan tällä hetkellä? Me ollaan täsmälleen 140 metrissä maanpinnasta. Mä en tiedä, ymmärtääks katsoja, että miten korkealla me ollaan, mutta siis nimenomaan tää huojuu 140 metriä. Tää on niinku näsineula periaatteessa. Kyllä. Aika samaa korkeutta ollaan. Kyllä. No kuinka paljon se pystyy sitten niinku tuottamaan sitä sähköä? Joo, tää on nimellisteholtaan 3 megawattia. Ja nyt kun ollaan täällä Luhangan tuulipuistossa, niin puiston teho on 18 mekkaa. Ja vuotuisesti vähän olosuhteista riippuen, niin 50 gigawattituntia on tuotantomäärä. Miten se voisi suhteuttaa vaikka montako kerrostalollista esimerkiksi? No se on noin 2000 sähkölämmitteistä omakotitaloa tai 20 000 tämmöistä kerrostaloasuntoa. Roottori kiinnittyy nappaan ja napa on sitten kiinni pääakselissa. Ja pääakseli tulee sitten vaihelaatikkoon kiinni ja vaihelaatikon tarkoituksena on muuttaa tämä hidas pyörimisliike nopeaksi pyörimisliikkeeksi. Miten nopeasti noi pyörii muuten noin? Se on luokkaa 10-15 kiekkaa minuutissa. Eli tällainen voimala toimii lopulta tosi yksinkertaisesti. Ekaksi se rakennetaan korkealle, että saadaan tasaista tuulta. Sitten se tuuli pyörittää noita lapoja, joiden napa on kiinni vaihdelaatikossa, joka taas sitten muuttaa pyörimisen sopivaksi generaattorille. Ja siitä se generaattori sitten pukkaa muuntajan kautta virtaa sähköverkkoon. Tässä on suuri jännite, onko miten suuri? Joo. Tämä on vähän niin kuin turkulaisilta tai suuri jännite. Joo. Että se on niin kuin suuri. Tässä ei niin... Kyllä mä täällä jotain jännitteet on sitten. onko täällä jotain jännitteet? Ei, täällä on siis sähkölaitteita nämä kaapit täynnä. Hän sanos. Mut ei, täällä kaapissa ei varsinaisesti suuri jännitettä ole. Suuri jännite on sitten niin kuin muuntajan tämä yläjännitepuoli. Miten noi irrotetaan noi lavat tarvittaessa tai ylipäätään? Kai niitä jotenkin pitää huoltaa. No lähtökohtaisesti niitä niinkö ei huolleta. Et se, niille tehdään ainoastaan niinkö määrävälein tarkastukset. Ja jos tarkastuksissa havaitaan jotakin poikkeamaa, niin sitten sen mukaan suoritetaan huolto- ja korjaustoimenpiteet. Kuka hullu sinne menee? Oot sä käynyt? En oo koskaan käynyt. Tää on itelle ihan ok, että ollaan täällä ja käydään katolla, mutta en mene niihin köysihommille. Mutta eikä me enää ylöspäin tästä mennä. Tervetuloa tutustumaan tuulivoimaan! Tuolla noin tanssittiin Jari Serkun häitä vuonna 1987. Täytyy näin jälkeenpäin sen verran sanoa, että Juhani Sedälä lähti vähän sahtimaljan kanssa kädestä siinä, mutta muuten oli kyllä ihanat häät, sellaiset tunnelmalliset maalaishäät. Tuossa mun takana tällä hetkellä paikallaan on 3 tollasta lapaa ja noin kun lähtee pyörimään, ne pyörii semmonen 10-14 kierrosta minuutissa. Eli vaikka se sieltä maasta 140 metristä alaspäin näyttääkin aika hitaalta se vauhti, niin täällä ylhäällä näsineulan korkeudella se pyörii oikeasti aika vinhaa vauhtia. Kiitoksia. Hei, voitko ottaa yhden kuvan vielä musta? Ei ne muuten usko, että mä oon täällä käynyt. Totta kai. Vielä täytyy sanoa se, että vähän sama kuin jossain huippujenkin TV-ohjelmassa, niin tuolla on meidän äänittäjä Joonatan ja kuvaaja Jaakko ollut siis tuntitolkulla. No vieläkin tuolla ylhäällä. Kovia jätkiä. Ohjaaja ei ole niin kova jätkä, se on ollut alhaalla koko ajan.